Me ollaan nyt kisahallissa. Tämä paikka, joka mulle on hyvin rakas paikka. Paikka, jossa mä nyrkkeilin Suomen mestaruuden raskaassa sarjassa ja ottelin maailmanmestaruudesta IBU-liiton tittelistä tässä samassa kisahallissa. Ja tämä on mulle ollut semmoinen mun terapiatehdas, jos voi sanoa näin. Tämä oli mulle paikka, mikä vei mut Statesilta pois hyviä asioita tekemään. Aina Angelo Dundita Amerikkaa myöden, joka oli Muhammad Ali valmentaja. Tämä oli semmoinen ponnannuslauta mulle. Ja mä haluan tänä päivänä, että mahdollisimman moni nuori ja myös aikuinen ja iäkkäämpi ihminen pääsee kokemaan samat mahdollisuudet ja pääsee liikkumaan, harrastamaan liikuntaa. Ei ole varmaan lapsen syy, mihin perheeseen lapsi syntyy. Jos siellä lapsella ei ole tulevaisuutta, on esimerkkejä kotoa, esimerkiksi siellä on päihteitä ja työttömyyttä. Ei siellä lapsi helppo kasvaa. Tähän tarvitaan tukea yhteiskunnalta. Joo, kodittomat on ne on lähellä mun sydäntä. Meillä on Suomessa ylipäätään Helsingissä ihan liian paljon kodittomia. Se on häpeä meille tässä hyvinvointiyhteiskunnassa. Ja mä haluan olla kantamassa korttaani kekoon, että se asunnottomuus vähenee. Se on poliittista päätöksentekoa myös pitkälle ja siihen mä haluan olla vaikuttamassa. Viedä sitä heikomman ääntä sinne päättäjien korviin kuultavaksi, mikä niillä on, minkä takia ei ole koteja. No meillä on Helsingissä hyvää ensinnäkin. Liikuntapaikat. Todella hyviä paikkoja liikkua, päästään harrastamaan, tekemään asioita ja kulttuuri on ihan maailman huippuluokkaa. Kuten myös meidän osaaminen. Opetus ja innovaatio, kaikki on, nämä osaaminen on jo niin pitkälle mennyt, teknologia ja kouluosaaminen, että ne on maailman huippuluokkaa. Pitää pitää huoli myös jatkossa siitä, että ne pysyy maailmankartalla.